Pelataan SCP:tä. Containment breach. Paras peli. Get out of here, you dumb shit. Mihin vittu se onkka hävis? Mihin se ankka koko ajan hävii? Mitä helvettiä sä teet, mies? No! What are you doing? Doc! What the fuck you doing, Doc? Get your shit together, man! Daddy! Are you seeing this? The fuck's up with this fucking rubber duck, man? Get up! Get down from there! You're a duck! Tuolla se on. Tuolla se on tuo vitu huonees. Ei, mä en mene sinne. Mihin se meni? Mihin se meni? Mihin se meni? Mihin se tietää, että mä... Mistä tiedät, että mä katon sinne? Varmaan sä nyt tiedät, että mä katon tota satanan... Ei perkele. Ei kyllä, en oo menossa tänne nyt, hei. Erittäin paljon toiseen suuntaan haluan mennä nyt. Sinne yhteen paikkaan pääsi alakertaan, mennään sinne. Mikä toi ääni on? Mitä? Oh, come on! Helvetti! Paska jätkä. Läpä vika! Hello? Parkelen kumiankka! Missä? Ei. Ei. Älä liiku! Loppu saman tien se liikkuminen. Et liiku yhtä askeltakaan. Pistä kiinni! Mene, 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 mene! Ei! Ei toi jätkä! Ei, ei, ei! Mistä mä pääsen pois? En mä pääse pois! Mä jumis! Gaden euklittasa sen satana SCP välis! Oikeesti! Oikeesti! Mun on pakko päästä veke täältä! Hiljaa! Toi on se mitä mä pelkäsinkin! Et toi jätkä tulee tähän vielä. Et liiku! Kukaan ei antanut lupaa liikkuu. Onks se nyt hyvä? Mun naama on isommaks. Mun naama on isommaks. Iso pää. Iso pää lauski. Mä koitan pysyä paikallani. Sanokaa jotain chatissa, jos mä sit liiku liikaa. Ai niin! Hiljaa. Kaikki. Minne? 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 Ei täällä oo mitään. Täällä ei oo mitään. Hetkinen. Miten?
On ne sama suoneen se kaksi SCP-tä. Ei oo. Mä en päästä silti pois. Vittu. En katso sinua, en katso sinua, en katso sinua. Mikä sä oot? Mut kun ei toi saisi olla semmoses huonees, missä on kameroita. Minkä takia se on semmoses huonees, missä on kameroita? Mä luin ton vitun profiilin. Ei se saa olla semmoses huonees, missä on kameroita. Vitun kumijankka taas. You get a job! Mikä vittu se oli? Save me, kumijankka! Ota se ase! Dislike? Yks nolla kuus. Capable of passing through solid material. I know. Oi! Keycard! I has a keycard now. Kiitos. Ei, ei mun pitää räpsäyttää kohta! Voi vittu siis on! Et tule tänne! Et tule! Et tule! Et tule! Kukaan ei anna lupaa tulla tänne. Terve! Mitä jätkä? Mä meen sun ohi nyt tälleen. Sit mä teen tälleen. Sit mä mielelläni haluaisin avata tän oven tästä, mutta okei. Ei. Avaa se. Avaa se. Avaa se ovi. Please. Kiitos. Saatana! Pärinä. Tarvii keycard level 2. Voi perke! Miten sä nyt sinne pääsit? Miten toi on mahdollista? Miten sä pääset sinne? Ei sinne pääse yksi. Kuka sua auttoi? Tänne olisi aika paha jäädä sen jätkän kanssa. Koska täältä ei pääse pois. Hei! Älä liiku! Älä liiku! Kukaan ei antanut lupaa sinulle liikua yhtään minnekään pois. Seis. Ei, okei, okay, hyvä. Mistä mä tulin? Ei mitään hajoa itse asiassa. Ei! Mä olin ton sähkö. Helvetti! Paperi. En, tota en oo. Niin se on se musta jätkä, kun vetää tää seiniin läpi. Siitäkään mä en tykkää. Mut se ei tarkoita sitä siltikään, että mä oon rasisti. Se vaan sattuu olemaan musta. Mä näen olla rasisti. Vaikka en tästä mustasta hahmosta tykkääkään. Tai ehkä se on ihan ymmärrettävää, kun se yrittää kuristaa minua, että tuota noinnas niin, että... Kiitos tästä! Ihan niin kuin ne pelkäisi tarpeeksi. Satana nankka! Siis oikeesti, mitä mun pitää tehdä?
Mitä noi edes on? 9 volt battery. No mitä helvettiä mä semmosella teen? Ei mulla edes taskulamppua. Okei, juostaan, ei jaksa juosta enää, mä vaan suvi! Oi perkele, marhaa, mitä jätkä? Anteeksi, menen vain tänne. No mi... Ei tää pääse mihinkään! Mitä? Seis! Te et yhtään pidä mitään ääniä. Mitä? En mä ollu lähelläkään sitä! Perkele! Yes, we know. Come on.